nyt saatiin. Tää liittyy koko sitä kustannuksia. Nyt tulee kuusallista huomioon, että sä et niistä. Niin joo. Sitten vielä puolet. Erinomaisesti tulee. Nyt saatiin taas vähän. Ai ja sulla on vielä korttejakin. Hienoo. Mulla on vaan nyt nää omat. Ei. Mitä mä ajattelin, että jos tarvitsee tyhjiä, niin tässä on joo, muutamat kyllä. Tyhjät kiteet. Kyllä. Laitetaan tästä näin. Joo. Mahtavaa. No Marko. Nyt saa Ari siihen niin tota... Missä se Mari? Mari meni hakee koirata tuossa autossa. Joo. Tuolla. Aha. Meillä on vielä Mari moita. Marko, me ei ole tän jäällä. Tuota, pian. Ei, joo. Me ei ole, tota niin... No niin, Mari uimahallista. Lappala se tuulla. No niin. Helena. Okay. Helena. Aivan, kyllä. Joo. Nyt se meni varmaan suorana. Mitenkään. Osaat se kuvata tälle. Miten se tämän zoomin laittaa tähän? Voikka. Meillä on huomenna synttärit täältä 2 vuotta. Katsotaan tää. Katsotaan sitä Keijo tyttää näistä meidän. Meillä on 3 koiraa mukana. Mä oon vakaluukko. No nyt se tuli jo. 2 hoitokoiraa. Mä ei ole jäämään, kun mitään sinne. Ajattelin, tässä on ihmisten 2 persoa. Mari, tässä anna mulle joku koira. No minkäs sä otat? Ei siinä mitään ihan. Mitä on? Tää vetää eniten tää. No eläisä tää. Tää nyt tätä zoomiaa taas tekee päin. Siis mua on tommonen räyhä. Aha, no mä voin ottaa vaikka se tietysti. Terve Mari. Joo. Terve. Eli Helena. Okei. Okay. No niin, oi, nyt se menee tonne. Kuku alias Helena vai mitä sä kymmenet? Joo. Mä näin Markolle, että mä en ole sinun nimeen. Joo. Otapa se, joo. Me ei jouduta jäämään nyt, kun tätä lähtee. Joo. Joo, mut hei. Okei, okay. No niin, hienoa kun pääsit käymään kuit. Oh, nyt tässä on mennyt joku erikoistehosta välillä lyö päälle. Mä varmaan sanoin, jos et pysty kävelemään, niin pelisääntö selvä. Hyvä. Mä kävin. Hyvä. Hei, näitä suuri se on, kun se riuhtaa tää tyyppi. Normaali. No niin. Se ei oikeesti tuu yhtään pitää. Koira vielä. Tää menee. Joo, okei. Okay. No niin. Tuo Marko, mikä on rähti sulla pystyy. Mä pärjään näitten kanssa. Joo. Mari. Siis tästä ei tuu yhtään mitään. Me käydään Mari tuossa poliisien luona. Okei. Okay. Tästä ei tuu yhtään mitään. Tää lyö tänne itekseen jotain erikoisefektejä koko aika päälle. Ja... No tulee erikoisefektejä elokuva sitten. Mut tota normaalisti... Sikendeelillä. Okei, mut näytä vähän sitä. Mä kerron ihmisille. Eli... Mä en saa tätä pois. Se vaan menee itsestään päälle. Näetkö? Joo. Haluatko varmasti lopettaa? Voisiko se olla, että ota käsi sormilla sit vaan, että jos toi painaa jollakin tavalla. Niin, tota... Sitten toi koira kato nyhtää koko ajan. Mä en pysty pitämään samalla tätä kameraa ja tätä koiraa. Joo, mutta niin on pakko mennä poliisin kanssa. Ne tulee tolle puolelle. Okei. Okay. Joo. Sitten meni joku unelmaefekti. Ai jumalauti, ei tästä tuu yhtään mitään. Aha, okei. Okay. Marko olet. Siis tää kännykkä vaan tekee ihan hommiaa. No se 1-2 tuossa, niin se zoomasi joten hirmu suurekseen. Et vaikka joo. Mitään niinku tehnyt sille. Joo. Siis tää, ei tästä ei tuu mitään, tää vaan pomppii. Uusi kännykkä. Joo, on aika uusi.
tähän. Tää täytyy varmaan viedä johonkin huoltoon tää. Väri vaihtaa ja mitä ihmistä palkkee sinne. Ai tuoja. Ai. En tietenkään oo ottanut mitä. Joku siis ehdottaa tuolla chatissa, että mä oon kännissä, mut en tietenkään oo, mä oon... ajoin tänne juuri autolla. Niin, aika pitkä. Tää on tää kännykkä, joka sekoilee, en minä. Ryhin näyttö, no ei tässä oo mitään. Tässä täytös. Voin mä striipata tietysti tuolla mun vanhalla kännykällä, että se varmaan onnistuu. Mä pistän tän poikki ja aloitan uuden. Joo. Joo, ei tästä tule yhtään.